Moi, mä oon Jaakko, kotiolutharrastaja, ja tänään me puhutaan vedestä. Suurin osahan meidän oluesta koostuu vedestä. No, mitä meidän tulee tietää vedestä ennen kuin me aletaan tekemään olutta? Lähtökohtaisesti meillähän täällä Suomessa niin meillä on aika hyvä ja puhdas vesi saatavilla, se on tietenkin tärkeää. Mutta hyvän makuinen vesi, siitä on hyvä lähteä. Toiseksi meidän täytyy tietää, että sen lisäksi, että se vaikuttaa oluen loppumakuun, se on myös siinä prosessissa hyvin tärkeässä osassa. Meillä on Suomessa ainakin täällä Turun alueella niin suht pehmeä vesi. Tarkoittaa sitä, että se tuppaa tuomaan oluessa, mäskäyksessä pH ylöspäin. Meidän tulisi päästä siihen pH 5.2 hujakoille, hiukan siitä ylöspäin. Itse olen laskenut nämä 5.2 pitäisi päästä. Siihen on sitten erilaisia tuotteita. On tommonen, jota joskus kokeilin, jäänyt käyttämättä, vieläkin jäljellä. pH 5.2 Stabilizer. En tiedä mahtaako oikein toimii, itse tuntuu ettei tahtonut, tai sitten laitoin liian vähän. Helpompi omasta mielestä on laittaa maitohappoa. Sitä pystyy hakemaan pH säätämään mäskäyksenkin aikana, pystyy lisäämään maitohappoa ehkä ruokalusikalla ja teelusikalla, riippuu kuinka isolla satsia on tekemässä. Ja sitten toteamaan se pH-luiskilla, että ollaan ainakin alle 5.7-5.6. Siitä tulee erilaisia ongelmia, jos ollaan ylittä sen, eikä oluesta tuu sit niin hyvää ja viimeisen päälle hiottua. Se on sitten ihan susta kiinni, että kuinka paljon saa panostaa tähän. Haluatko sä mennä ehkä maitohapolla? Haluatko ehkä käyttää hiukan kalkkia? Itse suosin tätä, että maitohapolla ja kalkilla jo veden pH kohdille. Se on helppo. Vielä helpompi on tietty toi pelkkä maitohappo. Mutta näillä pääsee aika pitkälle. Jos kiinnostaa enemmän, niin voi esimerkiksi käyttää googlettamalla EZ Water Calculator, sillä pystyy pistämään kaikki veden mineraalit mitä haluaa ja laskemaan veden pH, mutta mä en ole sitä vähän aikaa käyttänyt todella, että tällä kalkilla ja maitohapolla pääsee aika hyvään lopputulokseen. Sillä on menty.